Oletteko vielä huomannut, että meikäläisestä on tullut filmitähti? Meikä tuolla Saksan maalla melko kuuluisa näyttelijä julkima tuota tällä hetkellä. Siellä TV:ssä pyörii mainisessa, meikällä on naisia kuule vaikka muille jakaa. Ja... No minäpä näytän teille, katsotaan. Ja siellä samantien naisen kanssa kävelee itse varmasti. Zu erfrischend. Absolut. Hier. Oho. Kuka se siellä on päähenkilön takana samantien miehekkäästi siellä lihakset pullella. Ja kato, siellä on Timokin meikän timppakaveri. Timppa se siellä uiskenteli vielä altaassa oikein hienosti. Ja oho. Kuka se on ehtinyt tuonnekin taakse? Siellä pelaa futista ihan rantaleijonaa ilman paitaa. Ja oho. Kuka se siellä on blurrattuna taustalla taas tämä espanjalaiskannottorin kanssa evästämässä drinksuilla? Unser Hotelstrand. Susanne. Ja. Gut erkannt. King size bed, Klimaanlage, eigene Terrasse. Und zu. Ich weiß genau, was Sie meinen. Angebote, die sprachlos machen. Kyllähän sitä voi sanoa, että ei sitä mikään ihan turha jätkä ole. Että jos kiinnostaa tosissaan työtarjouksia näyttelijän hommissa heitellä, niin ei mitään huonoja tarjouksia. Minä ilmaisella en töitä tee. Ja jos töitä teen, niin silloin sen pitää olla mieluista myös sen työnteon. Mä käyn ottelemaan yhteydenottoja, niin ei mitään. Kiitoksia. Joo, ja hei, muistakaa tilata kanavatusta alhaalta. Saatte aina uuden jakson saman tien purkkiin ja meikälläkin vähän moti nousee videoiden tekemistä kohta. Ei vaan näskään ole mulla moti ihan tarpeeksi. Melkein päivittäin tulee aina videoita. Välillä on taukoja. Mutta tilatkaa kanavatusta alhaalta, jos ette vielä tilannut, niin saa minäkin lisää tilaajia. Ja teillekin tulee hyvää mieli, kun pääsette meikän pöljyyliä katsomaan, niin... Ei muuta tähän päivään. Kiitos, kun katsot videon.